Moi moi! Moi! Tämmöisenä Kanariffan spesiaalina meillä on tämä Sirsa Vikingos, joka on kyllä minun yksi suosikkeja täällä Espanjassa. Haluaisin tämän peliautomaatin kotiinkin. Mm-hmm. Eli tässä on vain yksi voittolinja, mutta niitä pystyy nutkettaan. Eli niitä pystyy sitten, kun saa niitä avanses-pisteitä, niin hedelmiä saa niin kuin pykällettyä yhden eteenpäin. Ja ideana on päästä sitten niin kuin tänne yläpeliin. Täältä tulee isompaa voittoa ja kun täältä pääsee eteenpäin, niin täällä on tämmönen fortuna, mistä sitten palloa lyödään tonne alas ja sitten koitetaan saada pajatsosta pisteitä. Ja tuplaus oli sillain, että piti, se menee näitä asteita eteenpäin ja piti oikeaan aikaan pysäyttää, että se on semmonen semisatunnainen. Laitetaan kypä sisään ja katsotaan, mitä se kone sanoo. Äsken mies hakkasi tätä, se ei ollut tyytyväinen tulokseen. Kyllä se sinne menee. Nyt kelpas. Ja meillä on krediittejä tuolla noin. Ja panostahan särkki. Ja kato, ei vieläkään. Nyt tulee pitkä video. Sun täytyy painaa sieltä, joo. Muuten, jotain se pujautti sieltä. Pistää tolla avans. Täällä on 2 euroa tulisi ulos. Laitetaan koneeseen sisään. Eiku, tää oli lukitseminen. Lukitaan timantti. Tää oli nyt joku hyvä. Mä päästin tänne yläpeliin. Paina sieltä. Avanses. Miten hisuta ne pyörii? Alaspäin. Mut sä voit käyttää autoavansessiakin vielä. No nyt noi on lukittu. Paina. Tästä täytyy olla vauhti päällä, koska täällä Espanjassa on sääntö, että jos 5 sekuntia ei paina mitään, niin se sylkee rahat ulos. Eli ne on lukittuna. Paina ei oo. Näin. Missä sen tiedän, koska se on avanseesi? No se sanoo. Tähän tulee 1, 2, 3. No niin, nyt ne on lukittu. Siinä koetaan saada päärynää keskelle. Mitäs tonne ulopeliin nyt sitten pääsee? Täällä pitäisi syttyä ylhäällä pisteitä. No, tuotakin voi painaa. Että nyt me ollaan siellä yläpelissä. Oi. Vielä on toinen. Alas. No ne on nyt lukittu. Ei tullut manso, meni 1 ohi. Ei. Aika nopee pelikierros. Joo, niin on. No nyt ne on lukittu. Koitetaan saada luumua keskelle. Tuli mansu, mutta sillä sai voiton. Nyt me voidaan joko... Tää oli joku ulosmaksu. Mä en muista, että millä se tuplaus oli. Me laitetaan lisää sinne rahaa. Tää on vitsi, kun ei mä muista, että miten tää toimii. Molemmat sählätään. Nyt täältä syttyy joku tämmönen reserva. Mitähän se meinaa? Ne menee mäntiin. Nyt. Siellä on auto avansas päällä. Okei, se antoi meille tommoset. Aina se ei oikein hyödytä sitten se avansas. 4 yleensä kyllä saa jo voiton myös ne. Tyhjiä. Millä se tuplaus tulee? Onko se sitten täällä tämä? Missä tässä tuplaus mukamas olisi? No siis se on se, kun mä selitin, kun se tää panos menee tonne ylöspäin. Niin kuin meillä kotona siinä saksalaisessa pelissä. No niin. Nyt tuli voitto. Ja täällä näin. Vain koit pysäyttää sieltä oikeaan aikaan. Nada. Nyt tuli mansua.
Mansu. Meillä on ne auto avansa päälle. Päädynnytä yritetään. Ei tullut. Ei anna mansikka voittoa, vaikka yleensä yksi anti. Nyt sitten reserviä otetaan käyttöön. Se mistä se ei pysty kuin tietyn määrän ottaa. Ilmeisesti. Näköjään. Ei tää anna mene mitään. On kyllä tiukaksi säädetty peli. En muista, että tää peli näin tiukka olisi koskaan meillä on. Nyt sitä appelsiinia ei voinut tulla. Onko sulla kolikoita vielä? Ei oo. Ei oo, siihen loppu sitten. Pitääkö meidänkin lyödä tätä automaattia lopuksi? Avanses. Nyt on autoavanset päällä, niin... Ei minun loppu. Se loppu siihen. Tekisi mieli myös lyödä tätä. Täällä tää vaan vilkkuu. Okei, sitten alkaa pelit vissiin. Ei. Pitää painaa sitä nappia. Joo. No selitetään tää ensin. Eli Machina del Tiempo, eli aikakone. Tässä on tämmönen ylänäyttö, johon pitää päästä täältä alapelistä samalla tavalla kuin tuossa Vikingossissa. Ja nappulat näyttää samalta. Avanset on tässä. Autoavanse, yläpeli, alapeli, tuplaus. Painetaan rahaa sisään. Ja sieltä varmaan pitää nopeasti painaa sitä, jos se vaan hyväksymissään. Nyt siellä vilkkuu 25. Meni jonnekin pidemmälle kassaan se. Sen trepisen setelin nyt. Nyt siitä vaan sitten tosta lähtee. On nopea pelikierros tässäkin. On. No niin. Nää on lukittuna nyt nää kaksi ja siitä sit vaan. Päästetkö me tänne ylös? Ei kun me varmaan. No sitten vaan. Nyt appelsiinit. Ei. Ota auto avansis. Bonus. No se on hyvä. Eikö se tarkoita, että me päästään tonne yläpeliin? Nyt sä voit painaa täältä. Premio. Tuli joku voitto. 80 senttiä. Eikö me Otetaan mitä? Talteen. Nyt otettiin rahat talteen. Nyt täällä vilkkuu tää keltainen, niin eikö se anna mennä tänne yläpeliin? Ei mitään. Ei. Alapeli. Tää on kyllä maailman nopein pelikierros. Niin on. Seiska. Mä painan autoa. Seiskat kannattiin sen mielestä ottaa ja lukita. Melkein. No niin, jokeri. No ei nyt tuplata. Mä otan voitot talteen, kiitos. Ja sittistä siihen. Ei, kun meni yhdellä ohi. Siellä on 1.20 pelattu. Käytetään se vaan sitten. Eli se on, me voitot menee tonne ylös ja niitäkin voi sitten alkaa pelaamaan. Nyt tappee siihen. Mä painan autoa. No mä en olis arvannutkaan kuule.
Mitä varmaan painaa jotain. Nyt. Onko tämmöinen, että... Oikeaan aikaan. Niin, mutta kuinka paljon sinne olisi voinut tulla? Sepä se. No niin. Pelit jatkuu. Duplaisbonus. Otetaan tavoitot talteen. Mä oon Hannari lähdössä. Joo, en niitä muistetaan. Tuolla nyt vilkkuu tuo voitto. Jokeria, se lukitsi sen valmiiksi. Saanko mitään tuolta ulos? En mä tiedä. Nää ei oo vissiin samaa seiskaa. Ota vaan auto sieltä, niin mitä se tekee? Noin se vaan lukitsee siitä. Ei varmaan kannata. Ei. Ei anna. Täällä tapahtui jotain nyt. Niin kato, niin pitää saada täyteen se mittari, että pääsee siihen äskeiseen juttuun. Aivan joo. Täällä on siis, tonne tuli nää tämmöset säiliöt. Oi! Tuolla on voittoa. Kokeillaan tuplata. Painatko sitä juokoa oikeaan aikaan. Mä sitten bonus. Okei. Okay. No sitten varmaan mennään sinne. Oi oi. Joo. Nää meinaa nyt tää nostaa tota mittaria täällä nyt. Kato, tuli voittoa. Kokeillaanko tuplata tuo? Tää on mahdoton. Nada. Tää on mahdoton. No joo. Autolla vedät siitä. Kato, se halusi, että nostetaan tota... Mä olisin kyllä siirtänyt noituun. Violettia mittaria tossa noin. Oi. Melkein jokerin sieltä. 40 senttiä on voittoja vielä jäljellä. Nyt on viimeinen. Viimeistä viedään. Kato! Yes. 2.40. Sitä ei nyt. Ei, mä otan täältä tänne. Ei tuplata. Pelit jatkuu. Se oli muuten niin iso, että se ei enää sitä nadaa, vaan se oli tää podo. Niin olisi toi bonus tullut tuolta, joo. Jatketaanko vielä? Joo, jatketaan vaan. Lohdutus. Noni, tää oli helppo. Tämä oli helppo. 40 sentin voitta. Ei tuplata. Oi oi. Yhden anto, mutta mitä? Tossa on heitoita vihreitä ainetta, niin otetaanko se? Sinne tuli yksi lisää. Ikinä saada sitä täyteen näillä pelillä. Ei saadakaan. Seuraavalle. Niin. Jokeri. No nyt tuli voittoa. 1,60. No otetaan tuplaus. Ja me päästään tuohon bonukseen, vaikka ei voitettaisi tuplausta. Eli me päästiin tähän bonukseen. Voi. Oho, ai tuo meinasi jotain. Se on 4 euroa. Yes. Dublata, älä paina sieltä. En. Ei dublata niitä. Nyt sais omat takaisin. Otetaanko me omat takaisin? Mitä sä mieltä sä oot? Jatketaan peliä. Premio. Hyvä. Otetaan sama juttu. Uhkatu. No yksi avan se saatiin ja voitto sieltä. Tänne me voitettiin. 1,60. Otetaan taas tää sama uhkapelostuplaus. Päästään tuonne. Kato. Otetaanko voitot talteen? Niin. Kokeile vielä. Ai. Sä oot 3 peliä. Ei. Nää muuten maksullisia nää pelit. Näköjään. Anna nyt jotain. No niin.
Paljon meillä on rahaa nyt? 7,20. Pitäisikö sitä ottaa 7 euroa ulos? Otetaan 7 euroa ulos. Näin. Tähän päättyy tämä meidän pelaus. Moi moi!